Kerros, mitä Tiitus teki tekoälyä hyödyntäen. Tiitus on tehnyt työnhakusovelluksen, joka yhdistää opiskelijat ja työelämän. Sovellus tekee opiskelijoiden työnhausta entistä helpompaa ja nopeampaa. Me halutaan, että kaikilla nuorilla on samanlaiset edellytykset löytää työpaikkoja, riippumatta omista tai vanhempien verkostosta. Töiden hakeminen on aikaa vievä prosessi, jossa omien taitojen ja osaamisen tunnistaminen pitää yhteensovittaa työnantajan toiveiden ja vaatimusten kanssa. Tiituksen äly tunnistaa työnhakijan ja työnantajan suuresta datamäärästä, muun muassa taitojen, osaamisen ja sijainnin perusteella. Kiitos. Tämä kaikkihan vasta-aloittaa.